Tervehdys. Mä oon Koivisto Juhani tuosta Metson musiikkiosastolta, eli siis itse asiassa tästä pari kerrosta ylöspäin. Me ollaan nyt täällä Metson varastossa. Ja mulla on vojarana tässä Kalevi Suopuudessa. Tervetuloa. Te oikein mukavaa. Eli sun tunnetaan monista tamperelaisista, tai taitaa olla väkeä ympäri Suomenkin niissä bändeistä. Niin viimeisin on Amuri. Kyllä. Ja Kukkelaisprojekts. Kyllä, kyllä. Puiset. Heilat. Kyllä. Jukka Nousijat, kumppanibändissä olet mukana, ja kaikenlaisia tämmöisiä VHS-klubissa sulla löytyy. On, se on upea projekti. Okei, okay. Eli niin sitten sä paljon on huomannut, että oot käynyt muuta kysyä ja muutakin lukenut, niin kun, että niitä on ollut enää täällä varastossa suomalaisten viihdemuusikkojen elämäkertoja. Kyllä. Sitten mä saan tehdä tällä video, missä sä kertoisit jostain niistä jotain. Ja nyt meillä tuli tähän kasa, mutta Kyllä me nyt mennään läpi, mutta ehkä tämä menee johonkin. Minkälaista? Ehkä me vähän katsotaan, mitä tapahtuu. Kukaan ei tiedä. Niin. Mut mitä kirjoja sulla on? Siinä meillä on tässä kolme hahmoa, mutta mistä me lähdetään liikkeelle? No mä ajattelin, että lähdettäisiin tästä Jukka Kuopamäestä kuitenkin liikkeelle. Voidaan mainita noista muista myöhemmin. Eli mä olin ajatellut, että me puhutaan Erkki Ertamasta, Meiju Suvaksesta ja Jukka Kuopamäestä. Mutta nyt kävikin ilmi, että Jukka Kuopamäki oli sen verran kiinnostava hahmo, että ehkä me jankataan hänestä jonkin verran. Jukka Kuopamäki, joo, se on tehnyt mielettömän määrän levyjä ja... Joo, ja hänellä on, niinku, mikä mun mielestä on kiinnostava Jukka Kuopamäestä, hän on niinku monella tavalla sillä ristiriitainen hahmo, että samaan aikaan hän on niinku 60-70-luvulla ollut tämmönen niinku hippi, aatetta kannattanut ja tehnyt rauhanlaulu, ja sitten samaan aikaan hän on niinku kuitenkin oikeistolainen, puhuu niinku kirkon tärkeydestä Suomessa ja isänmaasta. Samaan aikaan hän on niinku laulaa sinisestä ja valkoisesta eli Suomesta. Sitten samaan aikaan hän on niinku muuttanut kuitenkin Saksaan ja tehnyt koko elämäntyönsä siellä niinku Keski-Euroopassa. Että pappi on myös. Pappi nimenomaan. Ja että se niinku, samaan aikaan hän on niinku puhuu tästä kirkosta ja sitten samaan aikaan hän on tämmöinen niinku esoteerinen pappi, joka on opiskellut siis tämmöistä antroposofiaa Saksassa ja siellä tehnyt koko tämän uransa sitten tässä kirkollistyössä. Nykyään muuttanut myös takaisin Suomeen. Mut joo, näitä Jukka Kuopamäen elämäkertoja tässä meillä onkin pöydällä. Ja se, mikä mua näissä kirjoissa myös kiinnostaa, on se, että kun Jukka Kuopamäki on kaikille tuttu hahmo, kaikki tietää nämä hänen laulunsa, niin näissä elämänkerroissa aika paljon niinku on vähän niin kuin erilaisia painotuksia, että millä tavalla hänen elämää ja kaikkea kuvataan. Ja tässä on muun muassa tällainen Basan Buuksin julkaisema Jukka Kuopamäen elämänkerta. Ja tämähän kiinnostuu, että tämä kirja Kustantamohan kustantaa tällaisia niin kuin henkisiä kirjoja. Mm. Ja he on sitten valinnut, tai Jukka Kuopamäki on valinnut Basan Buuksin. Ja tässähän sitten kertoo elämästään. Mutta sitten tämä ei ole kuitenkaan riittänyt täysin, vaan tämä sama Basan Buuks, eli Viisas elämä nykyään nimeltään, on julkaissut ikään kuin tällaisen niin kuin esoteerisen jatko-osa tälle elämänkerralle. Että jos tämä on niin kuin ikään kuin koko kansalle tämä kirja, niin tässä on sitten mennään vähän tämmöiseen diipimpään. Jos mennään, voidaan mennä siihen diipimpään puoleen, niin sinä voit kertoa vielä sitten. Mutta siis tämä kirja, tämä sinne, että toimittaja Juha Rantala, joka on siis Rocket Recordsin kustantaa Suomessa, julkaisee levyä, niin sehän julkaisi kerralla saman vuoden aikana, olisiko samana päivänä, niin kuin 5 levyä. Valtaosan Satsankaan 70-luvun Jukka Kuopamäen niin kuin levyä. Tässä on näitä levybokseja. Hän on toimittanut tämän, niin tämähän on ihan tiukkaa musiikkiasiaa. Kyllähän siinä niin kuin Kuopamäki välillä pääsee sanomaan jotain semmoista esoteeristä, mutta että se on enemmän just tämmöinen asiallinen kirja. Musiikkia. Tämän mukanahan tulee CD-levyykin muistaakseni. Joo, kyllä. Täällä on vain tätä kirjaa varten tehty 5 laulua. No miten mennään tähän näin tämän näkyvän takana, maailma, jonka etsivä löytää? Joo. Meillä itse asiassa, kun sä kysyit näistä kirjoista, että mistä me niinku puhuttaisiin, niin mä rupesin miettimään, että mikä näitä yhdistää näitä kolmea kirjaa tai eri tekijöitä, on just tämmöinen esoteria. Ja mitä esoteria tarkoittaa? No se on siis tällainen niin kuin, se on tämmöinen ajatus, mitähän se oikein selittäisi.
Esoteria tarkoittaa siis se, se on semmoinen ajatus, että on joku tällainen niin kuin salattu tieto ja sitten siihen jotenkin perehdytään ja usein jollain tavalla se liittyy niin kuin tämmöiseen henkisyyteen tai uskonnollisuuteen. Ja Jukka Kuoppamäki on tässä niin kuin erityisesti ansioitunut, että hän paitsi 60-70-luvulla oli hyvin kiinnostunut tästä hippiaatteesta ja saattoi laulaa niin kuin vaikka niin kuin rauhasta ja rauhanlaulusta ja tälle niin kuin tämmöisistä vasemmistolaisista teemoista. Niin hän sitten myös sit 70-luvulla teki paljon tämmöisiä niin kuin esoteerisempia lauluja, että hänelle tuli tämä Aurinkomaali, eli 74 samana vuonna tuli tämä Väinämöinen levy, jossa on tämmöisiä lauluja, kun idästä tulee valoa ja kaikkea muita tämmöisiä. Neljäs tie -niminen laulu, joka kertoo salatusta valtakunnasta Himalajan laaksossa. Ja mun mielestä Kuoppamäessä on se kiinnostava, että hän on niinku samaan aikaan kansat tai suurempi yleisö tuntee hänet niinku iskelmälaulajana. Suuren kansan iskelmälaulajana, mutta sitten samaan aikaan hän on aina halunnut tehdä myös tämmöisiä niinku henkisiä lauluja omalla tyylillään. Ja myös silloin just 70-luvulla nämä kaksi levyä, mitkä mä mainitsin, ne on ja siinä on ollut se ongelma, että miksi tässä elämänkerrassa Jukka kertoo, että hänestä tuntuu, että osa hänen lauluista on liian tällaisia niin kuin henkisiä, esoteerisia, että sen takia ne ei ole lyönyt läpi ikään kuin. Ja tämä on se tasapaino, mitä hän on joutunut koko niin kuin, tämän musiikin uran aikana tekemään, että ei voi niin kuin, tuutata sellaista niin kuin, henkistä sanomaa, vaan että hänen täytyy tehdä ikään kuin semmoista niin kuin kevyttä viihdemusiikkia ja sitten piilottaa siihen näitä sanomia. Mun mielestä tämä on sen takia hän on niin kuin kiinnostava hahmo. Joo, sen voisi olettaa, että nousisi vielä joskus siis sellaiseksi, niin kuin, ei Jukka Kuoppamäki ei ole kuitenkaan sellainen, ei ole edes mikään kulttihahmo niin kuin niin. Että tässähän on just tällä levyllä, se levytti siis vuosina 73 vuonna tuli 4 levyä. Joo, ja se jatkui se tahti. Kyllä. Nämä tuli varmaan molemmat vuonna 74. Kyllä, nämä Väinämöinen ja Aurinkomäen. Nämä kannetkin on jo siis tällaista. Kyllä, hyvin tämmöistä esoteerista kamaa. Eli tässä Aurinkomaan kannessa on avaruus ja siinä Kuoppamäki keskellä aurinkoisena. Ja tässä Väinämöisen levyssä hän on sitten itse asiassa Kansallismuseossa kanteleen äärellä. Okei, se on siellä kuvattu. Joo. Mitä sä itse pidät näistä kahdesta levystä? No, kyllähän siellä on, se on hieno myös, että noihan on siis tämä Jukka Kuoppamäen oma levyyhtiö, tämä Satsangan julkaisemia. Että nehän on kyllä, ja kiinnostaa, mä oon niinku iskelmäihminen, mä en voi sille mitään. Mä en ole niinku progeja sillä lailla, mutta nimenomaan noissa levyissäkin niissä on sitä, että yhdistellään sitä, niitä iskelmällisiä elementtejä ja melodiat, mutta sitten se tekstimaailma on vähän outo. Niin kun, ja sehän on niin kauhean kiinnostavaa, että just niin kun noilla levyillä on sitä semmoista sanomaa. Ja sitten kuitenkin se on verhottu semmoiseen iskelmäverhoon se koko homma. Että on hienoja levyjä kyllä. Kyllä siis jossain isommissa hitteissä joku valtatie, niin sielläkin taitaa olla joku tällainen uudesti syntymisen merkitys, kyllä. Mitä ei varmaan edes kuuntelijat ole hoksanneet. Kyllä. Joo, että se on ihan selkeästi, että hänellä on ollut tämmöinen päämäärä tässä. Mutta sitten se on myös kiinnostavaa, että hän sitten lähti tähän opiskelemaan varsinaisesti tätä esoteriaa sitten näiden levyjen jälkeen vasta 77 muistaakseni lähti Saksaan opiskelemaan ja 3 vuotta opiskeli, mun 1980 Stuttgartissa valmistui. Pappisseminaarissa opiskeli siis tätä, ei mitään niinku evolut kristillisyyttä, vaan nimenomaan tällaista Rudolf Steinerin kehittämää antroposofia tai antroposofista maailmankuvaa, joka oli siis 1920-luvulla Saksassa kehitetty tällainen henkinen suuntaus, joka oli irrottautu teosofisesta liikkeestä aikoinaan. Nämä on tämmöisiä lyhyesti sanottuja pitkiä storeja, mutta pointti oli siis se, että nämä liikkeet, tämä teosofia ja sitten tämä antroposofia, niin he pyrkii niin kuin jotenkin kritisoimaan tätä ikään kuin tätä nykyistä kirkon meininkiä. Ja Jukka Kuoppamäki sattumalta ajautui näihin piireihin ja kun hän lähti sinne Saksaan opiskelemaan, niin hän ajatteli, että hän opiskelee sen 3 vuotta ja hän tulee takaisin papiksi Suomeen, mutta tämä liike ei antanut hänen sitten palata Suomeen, että hän joutui sitten tekemään tämän koko uransa, melkein 30 vuotta asui Saksassa ja siellä,
siellä sitten opetti tätä samaa liikettä. Ja se tekee musta myös kiinnostavaa, että samaan aikaan hän niinku ikävöi sinne Suomeen ja laulaa lauluja niinku Suomesta. Mutta sitten samaan aikaan hän on joutunut omaksumaan semmoisen keski-eurooppalaisen identiteetin. Ja mun mielestä siinä on yksi semmoinen kanssa semmoinen ristiriita, minkä takia hän on kiinnostava hahmo. Joo, hän oli täällä Saksassa aina tuonne vuoteen 2012 asti, että hän olisi nyt muuttanut Suomeen. Mun mielestä nyt muuttanut Joo, ja siis toi silloin 80-luvulla ei aina, silloin taisi olla musiikillisesti hiljaista aikaa. Sitten kuitenkin joskus, koska ne tuli 90-luvun alussa, tuli Anna mulle tähti täällä Katri Helena Satulinna. Kyllä. Ja sitten Säädi sillan päällä, mitä hän vielä tuli, tämä taivas, mä oon nähnyt ja aikamiehet. Niin kuin, miten sä, onko niin ihan se vilpitöntä, mitä se tekee? Se on niin, niin siinä sekoittuu niin monta. Kyllä. No se on mun mielestä hienoa, että hän on niin kuin edelleen ylipäätään jatkanut tätä musiikin tekemistä tämän pappishomman lisäksi. Ja on jotenkin hienoa, että hän on onnistunut nostamaan nämä kolme artistia, eli siis Jari Sillanpää, niin, joka on kaikkien aikojen suomalainen myydyn levy, tämä Satulinna kappale, ja sitten Katri Helena sitten nousi tällä Anna mulle tähtipäiväs kappaleella takaisin sinne, ja sitten myös Danny onnistui nousemaan sitten, että se on niin kuin Jukka Kuopamäki on aina osannut kyllä laulun tekemisen taidon, että siitä ei ole niin kuin 2000 kappaletta, mitä hän nimisi kyllä, ja sanat kyllä, varmaan kyllä. Niin kuin kyllä. Ja myös tällä aikana hän on myös sitten jatkanut myös sitä omaa uraansa. Nyt taas 2000-luvulla alkanut tekemään lauluja ja julkaissut niitä, että ne ei ehkä radiossa soinut tai muuta. Silti hän on tehnyt ja edelleen kiireinen tällä sektorilla. Miten sitten tehdään, hyppytään tästä musiikista tänne? Takas siihen, että onko se niin kuin... Luit sä tänään? Mä luut selain. Onko mulla mielikuvituksen puute vai mikä? Mä luin siis tämän, missä hän kertoo. Tämä on lukenut aikoinaan sanat kuin laulu, eli se puhuu itse näistä. Tänne se on jonkin verran ujuttanut kaikenlaisia. Ja kyllä. Sitten tämä on lukenut aikoinaan kanssa tänne sinne ja takaisin vaan kerrallaan. Tämähän on niin, tässä on muistaakseni nuotit tässä elämänvaltiossa. Tämähän se on itse niin kuin näissä ollut. Tämäkin on syntynyt siis sillä lailla, että hän on itse kirjoittanut ja sitten jos oikein muistaa, ja Juha Rantala on editoinut niin toimittaa. Se on itse niin ollut näissäkin hyvin aktiivisesti mukana. Tässähän on nuotit. Tämä on saman tyylinen kuin tämä. Joo. Et sama. Mutta nämä mulle jäi siis selailuasteelle. Joo. Ja niin se... tämä toinen on tämä Totudempsian käsikirja. Tämä on nyt tuorempi. Joo. Ja saman tyylistä näkyvän takana. Onko näissä joku semmoinen niin Jukka Kuoppamäen oma vivahde vai onko nämä saman tyylistä kuin mikä tahansa nyeis tai tämän tyylinen kirjallisuus? Niin, mä oon tässä nyt niin yrittänyt pohtia, että ikään kuin mitä noista, kyllä ne menee hyvin paljon tähän nyeisiin, eli siis tämmöiseen tietynlaiseen uushenkisyyteen, että ei ikään kuin pidättäydytä niissä perinteisissä kirkon dogmeissa ja sillä tavalla. Jukka Kuoppamäki ja muutenkin tässä antroposofiassa ajatellaan, että he on ikään kuin löytänyt jonkun salaisen tiedon, mitä suuret kirkot yrittänyt peitellä. Että he opettaa sitä oikeaa kristillisyyttä, johon kuuluu semmoista asiat kuin jälleen syntyminen, mikä taas ei kuulu tähän, niin kuin tähän eulut-meininkiin. Niin kyllähän niin kuin se menee ihan, ja just miettii vaikka ultralehteä ja tälleen, niin ne menee täällä nämä Kuoppamäen asiat, joita hän oppii. Hänhän on niin kuin siis kouluttautunut papiksi, että hän opettaa tätä antroposofiaa näissä kirjoissa, tässä kirjassa ja tuossa noin. Ja kertoo siitä omasta maailmankuvastaan. Että se eroo kyllä niin kuin kristillisyydestä, että se on niin kuin eri asia, mutta mä tiedän, ehkä Jukka Kuoppamäki ehkä itse ajattelee, että siitä niin kuin evolut kristillisyydestä puuttuu monia asioita. Ja yksi, mitä hän niin kuin kritisoi ja mitä kritisoitiin jo silloin 1900-luvun alussa, oli tämä tämmöinen, että teologiasta on tullut vaan tekstikritiikkiä, että ikään kuin teologiasta puuttuu se, niin kuin se oma se hengellinen ulottuvuus, että pitäisi olla niin kuin ikään kuin uskossa kirjoittaa ja uskossa niin kuin
opettaa ja sillä tavalla, niin tämä on niinku semmoinen teema, mitä Jukka Kuoppamäki käsittelee. Ja samaan aikaan tämähän aikaisemmin niinku tiede vei niinku kaiken voiton kaikesta muusta. Se on yksi semmoinen. Se on tässä kanssa keskeistä asiaa. Kyllä. Ja hän puhuu tämmöistä niinku intellektualismin yöstä, joka on niinku jotenkin pilannut jollain tavalla niinku tämmöisen, tai vienyt tämmöisen sumuverhon ihmisen eteen, ihmisen henkisyyden eteen. Tämähän on tämmöinen teema, joka toistuu näissä kirjoissa ja varmasti tässä koko New Ageissa. Mm. Se on sillä vähän outoa, että samaan aikaan sitä tiedettä niin kuin syytetään tämmöisestä, että se on vienyt tämän henkisyyttä pois. Mutta sitten samaan aikaan, aina jos löytyy joku hyvä kohta, niin hän niin kuin siteeraa sit tieteestä jotain kohtia, jolla hän yrittää todistaa, että nämä hänen henkiset ilmiöt on todellisia. Et samaan aikaan tiede on niin kuin syyllinen johonkin. Ja samaan aikaan käytetään sitä tieteen, sitä auktoriteettiasemaa. Sopivalla tavalla tai mitä se on. Kyllä. Mutta nämä on tosi, ainakin tämä kirja, mä en ole lukenut, mutta tosi kesyä. Siis sillä tavalla, että tässä ei ole niinku ufoja eikä yksilöllisiä, mitä kuuluu kuitenkin ultralehdissä. Ultralehti, joka on siis tämmöinen. Ultralehti. Mä otin siis, kollegalta pyysin, että otan jotain. Niin, kun meillä oli se Ertämä ja me ei olisi USA, mihin me ei nyt ehkä päästä, ehkä me tulee kakkososa. Niin tässä oli, mä sanoin, tota jotain lehtiä, missä on Ertämä Suvas, me ei olisi USA, Jukka Kuoppamäki. Hän toi siis yhden, missä on Erkki Ertämän juttu. Niin, meillä on näitä ultra-rajatiedon aikakauslehtiä, mutta eikö Jukka Kuoppamäki ollut Ultrassakin jotenkin mukana? Joo, kyllä. Hän on kirjoittaa tuohon lehteen ja hän on... Mun mielestä tämä kirja, tai jompikumpi näistä kirjoista, niin julkaisti Ultran... Niin, tai tämä ei tuota varmaan siinä. Voi olla, mä en ihan varma, mutta julkaistiin niin Ultran tapahtumassa. Ja sitten hän on käynyt luennoimassa ja hän on esiintynyt niin kuin siis musiikillisesti, soittaa lauluja, varmaan näitä hengellisiä lauluja. Tavallaan vielä sitten sellaista miettii, niin kuin tosta, kun on otetaan ne vaikka muille tehty nämä isot, mitkä kaikki tuntee. Kyllä. Anna mulle tähti taivas ja tai kaikki tämä maa, tämä taivas, tämä taivas, tämä maa, niin siis ne, onko niissäkin tällaisia pieniä vipoja niin kuin tästä hänen ajatuksiaan? Kyllä mä luulen, että se on ihan sieltä, se on aina ollut, niin. että ikään kuin kyllähän Jukka Kuoppamäki on sieltä 60-luvulta asti ollut aina niin kuin tekemisissä jollain tavalla henkisyyden kanssa. Mutta sitten ikään kuin kun hän lähti Saksan koulu opiskelemaan, niin hän sai semmoisen niinku koulutuksen siihen hänen arvomaailmaansa ikään kuin, joka vastasi hänen arvomaailmaansa. Ja koulutuksen, joka on vaikuttanut sitten hänen, niinku, tietenkin voisi vertailla, että onko ne muuttunut ne laulut silloin 70-luvulla, eli hän lähti 77 kouluttautumaan. Onko ne ennen sitä vai sen jälkeen, niinku, millä tavalla ne on muuttunut sen jälkeen, kun hän on opiskellut tätä esoteerista kristillisyyttä. Mutta mä luulen, että Jukka Kuoppamäki on myös tajunnut sen, että ei niin kuin isolle kansalle voi, että se iskelmä kuuluu se, että se pitää olla vähän semmoista muovista. Niin, ei se voi olla niin kuin sellaista niin kuin sanomatuuttausta. Eikö se ole, jos on jo urheilukaala, vuoden urheilija valitaan, niin eikö siellä ole Jukka Kuoppamäki sinne ja valkoisin? Niin, ja se menee ihan, niin, kyllä, niin kuin, kyllä, ihan eri kyllä, pointilla ja varmaan kyllä, hyvin tyytyväinen. Kyllä. Mikä? Joo, ja se on niin kuin, se on ikään kuin just mua kiinnostaa tämä ristiriita, että samaan aikaan hän on niin kuin henkinen ihminen ja sitten samaan aikaan hän on joutunut tekemään just sitä iskelmamusiikkia ja sillä tavalla, että siinä on sellainen niin kuin jatkuva balanssi sen kanssa. No mennään vielä ristiriita syvennetään, että vaan vielä enemmän siis on myös tämä, että kun hän on hippia, niin, eikö vieläkin sano, että hän on niin kuin hippi kyllä, tai kyllä. Jostain alkupäässä Make Love, Not War, ja hän vieläkin jossain haastattelut tämän saman. Kyllä. Ja siis kun... Kyllä. Ja sitten samaan aikaan hän niin kuin... Miksi oli vuonna 2004 muistaakseni Euroopan parlamentti niin kokoomuksen edustajalla ehdolla sinne, niin että samaan aikaan se on myös kiinnostava just se ristiriita, että samaan aikaan hän puhuu siitä niin kuin isänmaasta tai tietyllä tavalla ja sitten puhuu niin kuin kirkosta, että ja kyllä niin kuin, miksi näissä tässä kirjassa, niin kyllä hänellä kristinusko on niin kuin todella tärkeä asia. Että hän tässä kirjassa hän kertoo, kun hän meni käymään vaikka Kiinassa, missä ei ole kristinuskoa niin paljon, ja hän koki sen semmoisena kauhuna, että se kristinusko on niin kuin hänelle joku sellainen maailman pelastus, että se pitäisi viedä niin kuin ehkä jollain tavalla kaikki alle, ja kaikkien pitäisi olla kristittyjä. Ja niin kuin, mielestäni myös kiinnostava tämä, niin kuin tämä jälleensyntymä, miten tässä esoteerisessä kristinuskossa
se ei ole semmoinen niin kuin buddhalainen, buddhalaisuudessa jälleen syntymä aiheuttaa sen, että sä lopulta saavutat nirvanan ja niin kuin ikään kuin jäät sinne jonnekin ylös, niin tässä sitten, tässä kristillisessä jälleen syntymisessä synnytään uudelleen, jotta tullaan tämmöisiksi niin kuin jumalhahmoiksi lopulta. Ja et siinä niin kuin vähän kuin yhdistellään näitä eri aatesuuntauksia. Tämmöisiä varsinaisia hengellisiä lauluja, siis tämmöisiä, mitkä ajatellaan ihan niin kuin, ehkä kirjastossa on meillä siellä 78-86 luokassa, eli hengellinen viihde musiikki. Kyllä. Niitä se on tehnyt vasta siis 2000-luvulla vai 2010, joskus tässä. Joo. Niin kuin, että sellaisiahan ei tavallaan ole, vaikka se on ollut siellä. Sekin on kyllä kiinnostava just se hänen suhteensa sitten tähän Evolut-kirjoittamaan, että hän tässähän niin kuin kertoo tässä kirjassa, että hänellä oli Saksassa, hän kävi jossain lasten tarhassa puhumassa tästä esoteerisestä enkelihierarkiasta, joka on siis semmoinen vähän tämmöinen erikoisalue. Ja sitten siellä tässä tällä jossain lasten tarhassa sitten joku mies niin kuin suuttui hänelle, että miksi hän tulee puhumaan tämmöisestä tänne. Ja sitten kävi ilmi, että tämä henkilö oli saksalainen niin kuin luterilainen pappi. Okay. Että välillä niin kuin on näitä tämmöisiä kohtaa, niin kuin tämmöisiä. Mua olisi kiinnostanut enemmän kuulla niitä. Ja koska Suomessa muun muassa Evolut-kirkko on 80-luvun New Age tuli Suomeen, tai tämmöinen New Age-aalto, niin 80-luvulla suomalainen kirkko suhtautui aika niin kuin penseästi ja negatiivisesti tähän New Age, tähän tulkintaan, että aletaan yhtäkkiä niin kuin yhdistelemään näitä itämaista esoteriaa tähän kristilliseen perinteeseen. Mutta nyt sekin on muuttumassa hiljalleen, että viime vuosina esimerkiksi Suomen kirkko on osallistunut tämmöisiin niin kuin hengen ja tiedon messuille. Helsingissä on tämä Minä olen -messut, niin siellä on kirkko, siellä on kaikki nämä yksisarvishoidot ja kaikki nämä ufot ja muut. Ja siellä on Suomen kirkko on siellä mukana edustamassa tai tarjoamassa tämmöisiä niin kuin mietiskelyjä. Että samalla tavalla hekin joutuu kilpailemaan sitä hengellisyydestä siinä New Age-maailmassa. Mun mielestä se on kiinnostavaa. Ja voi olla, että mä en tiedä, kuinka paljon Jukka Kuoppamäki on esiintynyt niin kuin Evolut-kirkoissa. Mä en tiedä. Ja kiinnostaisi niin kuin... Ja on varmaan jonkinlaista merkitystä, kun tällainen hahmo on niin kiinnostunut, niin miten niin kuin ihmiset suhtautuu tai jotain. Jukka Nousianhan siis on, hänhän on niin kuin digitoinut käsitykseni mukaan Jukka Kuoppamäen. Joo, hän on tutkinut niin kuin tätä Microvox-studiota lattelaista ja Jukka Kuoppamäki on aikoinaan käynyt siellä levyttämässä. Nousiainen on tutkinut ja haastatellut Kuoppamäkeä niin kuin tästä aiheesta, että heillä on tämmöinen yhteys. Joo, tarvii kutsua heidät enemmän tänne paikalle. Meillä on tämmöinen niin asiantunteva. Ensi syksyllä on varmaan tilaa, niin Jukka haastattelee Jukkaa. Miten sä lähtisit, jos sä lähtisit, kun kaikki tiedetään Sinne ja Valkoinen ja näitä kamppaleita, jos sä lähtisit, niin tutustuun Jukka Kuoppamäkeen, niin pitäisikö sä kirjat, musiikin rinta rinnan vai onko sillä väliä vai? Mä voisin itse ottaa näitä satsangaa 70-luvun, kun näissä on vielä niin kuin, aika paljon samoja juttuja kuin sama tekijä kuin tuolla noissa, niin kuin nämä sisällykset on hienoja, että niin liitteet. Miten sä, niin kuin, pitäisikö sä niitä yhdessä, jos sä lähtisit, niin kuin ajatellaan, että joku haluaisi kiinnostua syventää? No sillä niin kuin voi lähteä sillä historiallisesti, että jos alkaa sieltä Jukka Kuoppamäen sieltä alkupäästä, niin sitten kyllä mun mielestä semmoinen niin kuin olisi aina hyvä tietää vähän sitä historiallista taustaa. 60-luvulla vaikka se hippiaate oli tosi yleinen. Ja. Ei se silloin, kun 60-luvulla Jukka Kuoppamäki teki niitä sen hippilauluja, niin se oli, silloin se oli normaalia. Mutta sitten 70-luvulla, kun se ikään kuin jäi vähän taakse, Jukka Kuoppamäellä jäi päälle se hippiaate ja tälleen, niin silloin niin kuin taas sit nousee ikään kuin se Kuoppamäen oma persoona ja se, että mitä hän on ollut hyvin kiinnostunut tästä, niin kuin tästä esoteriasta ja tälleen. Ja sitten kun jos pääsee sinne Jukka Kuoppamäen musiikissa sinne 70-80-luvulle, niin tietysti voi ottaa nämä kirjat sitten avuksi, jos haluaa. Mutta nämä on aika, nämä on tosi semmoisia yleisiä, että mäkin olisi voinut ehkä kirjoittaa enemmän niin kuin omista jotenkin kohtaamisista. Semmoinen mulla ehkä tuli. Koska nämä on tosi semmoisia niin kuin, semmoista
aika tylsiä, siis tämä on aika tylsä jos sillä periaatteessa. Mutta aika paljon siis samoja juttuja kuin jossain Ultralehdessä ja muissa, että niissä käsitellään niin kuin aika samoja asioita. Mua olisi kiinnostanut myös, että just että millä tavalla tämä eroaa, että mitä täältä puuttuu, mitä niin kuin Jukka Kuoppamäen siitä ideologiasta, että mikä, millä tavalla hän on eri mieltä jostakin. Mielestäni se olisi ollut kiinnostavaa. Tässä on hyvin vähän sellaista niin kuin ristiriitaisuutta tai sellaista. Ja sitten kun Ultralehti on arvioinut tämän kirjan, niin sielläkin ei siellä niin kuin, niissä arvioissa ei ole mitään sellaista kritiikkiä. Se olisi kiinnostanut se, että millä tavalla se Kuoppamäen ideologinen maailma sopii siihen lehteen tai siihen New Age-maailmaan ja millä tavalla se ei sovi. Koska sekin on niin kuin yksi asia, mikä mua kiinnostaa. Taas tästä nyt taas toiseen asiaan. Tällainen keskustelu niin kuin nationalismista. Että se on jännä, että Ultralehden, on tutkittu, että Ultralehden niin kuin naispuoliset lukijat on keskimäärin äänestää vihreää puoluetta, vihreitä. Mutta Ultralehden mieslukijat äänestää perussuomalaisia. Miten se voi olla mahdollista? Että siinä on joku siinä, niin kuin, ja mun mielestä liittyy jollain tavalla niin kuin nationalismiin. Että muutenkin näissä kaikissa näissä hengellisliikkeissä, jos miettii vaikka suomalaisia hengellisiä liikkeitä, siellä aina nousee se semmoinen niin kuin suursuomalaisuus, että vaikka niin kuin maailma on täynnä erilaisia henkisiä liikkeitä, niin usein niin kuin, vaikka näissä suomalaisissa liikkeissä, niin korostetaan sitä niin kuin suomalaisuutta. Siellä nousee semmoinen nationalismi. Ja samalla tavalla niin kuin, mun mielestä tuntuu, että tässä Steinerin, tässä antroposofiassakin, niin siellä on semmoinen tietty keskieurooppalaisuus. Ajatellaan, että se on se täydellinen ihanne. Ja sillä tavalla, että ja jälleen kerran Jukka Kuoppamäki on kiinnostava, koska hän on niin kuin ulkomaalainen. Hän ei ole keski-eurooppalainen. Hän on pohjois-eurooppalainen, joka on muuttanut Keski-Eurooppaan, joutunut omaksumaan niitä keski-eurooppalaisia arvoja. Et jos Jukka Kuoppamäki olisikin Suomessa koko ajan opiskellut sitä jotain esoteerista kristinuskoa, niin millä tavalla mitä hänelle suomalaisuus merkitsi. Mutta hänellä ei ole niin kuin varaa olla tietyllä tavalla nationalistinen, koska hän on niin kuin ulkomaalainen ollut siellä Saksassa aina. Ja sillä tavalla, että mua on niin kuin, se on semmoinen, mua ei niin kuin kiinnosta tässä esoteriassa ja tässä New Ageissa semmoinen niin kuin, mitä yleensä tehdään, että jankataan siitä, että onko joku asia totta vai ei. Joo. Että onko UFO totta, onko yksisarvista totta vai ei. Se on niin kuin loputon keskustelu. Mua ei kiinnosta se, mutta mua kiinnostaa niin kuin just se, että se ikään kuin se arvomaailma, mikä siellä on piilossa. Ja usein, jos niin kuin osaa sellaista tekstikriittistä lukemista tapaa, niin pystyy niin kuin erottaa sitä just sitä semmoista niin kuin tietynlaista nationalismia, mikä on ollut meidän niin kuin varmaan kulttuurissakin kaikkialla nousussa viimeisen 10 vuoden aikana ainakin. Kyllä. Varmaan, että se on ympäri maailmaa se on, niin kuin, että Jukka Kuoppamäki, että on koko helahoito. Sitä ei oikein voi sijoittaa niin kuin mihinkään. Niin. Että se on niin kuin siellä keskellä, mutta se ei oikein missään. Sen takia se on tosi kiinnostavaa. Niin. Kyllä. Se niin kuin, että siinä just hänellä oli 70-luvulla tämä oma levyyhtiö, että hän voisi julkaista niin esoteerista matskua kuin hän haluaisi. Ja sitten hän julkaisee sen Väinämöinen levy, joka on niinku kaikkien aikojen niinku hänen onko se huonoin myydyin levynsä. Että samaan aikaan se, niinku, se just se... Ja se oli samoja aikoja, kun se julkaisi, siis Sininen ja Valkoinen tuli 72 niin, ja tämä niin, Aurinkomaa tuli 74. Kyllä, samaan aikaan. Kovaa kamaa niin kuin teki kyllä, sillä, kyllä. Mitä se teki. Ja se tekee edelleen, että nyt muutama vuosi sitten julkaisi semmoisen Hiroshima Baby-nimisen biisin. Joo. Jukka Kuoppamäki, musta se löytyy Spotifysta tai ainakin YouTubesta. Joo, kyllä. Aivan mielettömän kova teksti. Niin kuin, semmoinen teksti, että se ei sovi yhtään iskelmään. Hän on niin kuin hyvin semmoinen niin kuin ydintuhokriittinen siinä laulussa. Niin kova teksti, että se ei menisi iskelmässä läpi. Ja samaan aikaan, että Jukka Kuoppamäki on edelleen, niin kuin, edelleen hippi tietyllä tavalla kyllä. Mutta sitten samaan aikaan hän niin kuin, ei just tämä tasapaino, tekeekö iskelmää, tekeekö rockia, tekeekö esoteerista musiikkia, tekeekö virsiä vai mitä hän tekee. Että levyyhtiöt vaihdelleet tämän takia, mitä onkaan. Ajattelin, että me ei nyt ehkä tässä, onko sulla joku summaus? Tässä on tullut tosi paljon erilaisia tullut ja puolia, niin kun, ettei me päästä oikein kiinni. Mutta meillä on siis tässä vielä niin, Veiju Suvaksen, Marita Kuokkasen kirja ja sitten Erkki Ertaman Sattumakorjaa Satun. Jätetään, tehdäänkö ehkä toinen osa? Olisiko meillä tavoite, että tehdään toinen osa?
kuulemassa ja koitetaan saada Jukka Kuoppamäki itse paikalle tänne. Sehän olisi kyllä. Se olisi kyllä niin kuin, että jos me nähdään tehtäisiin. Niin. Tehdään silloin. Mutta tämä oli kiinnostava. Hän olisi puhumassa. Niin kyllä. Kyllä. Et niin kuin, koska ei hänelläkään hirveästi varmaan mahdollisuuksia ole puhua tästä niin kuin hänen niin kuin, joo. henkisestä maailmastaan. Kyllä. Joo. Mutta siis näitä voi tulla lainaa täältä ja kiinnostavia pointteja Jukka Kuoppamäestä. Kiinnostava hahmo. Kyllä. Tutustukaa Jukka Kuoppamäkeen. Näin mäkin ajattelen. Tutustukaa. Kiitos. Yes, kiitos.